Toinen asia, mitä me katsotaan, niin on pelastustiekyltit. Löytyykö semmoisia, jos semmoisia tarvitaan, tai onko ne mahdollisesti sitten ylimääräisiä, ettei ne täytä vaatimuksia ja sitä pelastustietä ei oikeasti löydy sieltä asemapiirroksesta tai pelastustiekuvasta. Pelastusteillähän on erilaisia vaatimuksia, 3,5 metrin leveys, talvikunnossa pito ja sitten on erilaisia kantavuuksiakin, mitä pitää täyttää, että ne isot paloautot sinne pihaan voi mennä. Ja sitten on vielä mahdollisesti nostopaikkoja, joissa on erilliset leveys, pituus ja kantavuusvaatimukset. Kannattaa ottaa myös huomioon, jos on taloyhtiössä maanalaisia parkkipaikkoja, niin kannen kantavuuskin tulisi silleen ihan virallisesti mitata. Ja tärkeintä on pitää pelastustie aina käyttökelpoisena, jotta apu pääsee perille.